Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Mun nimi on Laura ja kuljen somessa nimellä Laura Linnea. Jos sä oot vanha katsoja, niin tervetuloa takaisin, kiva kun tulit takas tänne. Ja jos et oo aiemmin katsonut mun videoita, niin tervetuloa mun kanavalle. Tää kanava kertoo siis aika lailla mun arjesta ja elämästä, jota mä vietän täällä Tukholmassa. Mutta tämän videon aihe on, huomaat, mä en kuvannut pitkä aikaa videoa, tällaista istumisvideoa, kun mä en saa pysyä paikallani. Tämän videon aihe on siis Ruotsissa asuminen, eli mä muutama kuukausi sitten pyysin teiltä kysymyksiä Ruotsissa asumiseen liittyen, ja nyt mä ajattelin vihdoin vastata niihin, eli tämä on Q&A, Ruotsissa asuminen. Mennään suoraan kysymyksiin, eli tää on tämmönen yleinen kysymys, että mikä on parasta siellä asumisessa. Tämä tuli siis myös toisessa muodossa. Eli siis useampi henkilö kysyi tätä, tarkoitan. Mutta mikä on parasta siellä asumisessa? Niin tähän on myös aika vaikea vastaa, koska on niin monta asiaa, että on vaikea valita yksi. Ja itse asiassa kannattaa, jos et ole vielä nähnyt, niin kannattaa katsoa se mun itseni esittelyvideo, jonka mä julkaisin tuosta alkuvuodesta. Siinä mä puhun näistä samoista asioista. Mutta mä koitan tiivistää. Mun mielestä parasta ylipäänsä ulkomailla asumisessa on se, että mä pystyn olemaan täällä paremmin oma itseni. Ja musta tuntuu, että miten mä sanoisin tän? Just silleen, että kun muilla ei oo mitään ennakkotietoja musta, niin mä voin tavallaan aloittaa aina tyhjästä. Ja se on oikeastaan aika kivaa. Välissä se on raskasta, mutta kyllä se on ehkä niinku parasta, että on semmonen vapaus tehdä kaikkea. Joo. Ja sit muutenkin parasta on se, että ylipäätään saa täyttää sellaista seikkailun janoa asumalla ulkomailla. Sitten kysyttiin, ootko viihtynyt? Parhaat asiat, miksi Ruotsi on ihana paikka asua? Niin oon viihtynyt kyllä erittäin hyvin. Mä oon asunut täällä semmoisen 2,5 vuotta, et siitäkin voi ehkä päätellä, että viihtynyt oon. Ja just tää parhaat asiat, miksi Ruotsi on niin ihana paikka asua, niin mä en tiedä, että toi mun äskeinen vastaus ehkä oli enemmän siihen niin kuin yleisesti ulkomailla asumiseen. Mutta just Ruotsi, niin täällä on ensinnäkin ihana luonto. Ja tää on just sopivan kokoinen maa ja sopivan kokoinen kaupunki, jos puhutaan Tukholmasta. Että tää on iso, tää on oikeasti suurkaupunki, niin kuin miljoonakaupunki, mutta tää ei ole liian iso, että tässä on just niin kuin sopivan määrä ihmisiä. Mutta kuitenkin on kaikki palvelut saatavilla, mutta ei silleen, että on joka paikka on niinku ihan tukossa. Ja tää on hirveän kaunis paikka, kaunis maa, kaunis kaupunki. Arkkitehtuuri Tukholmassa on tosi upeata. Mä en hirveästi oo muualla Ruotsissa ollut niin, että mä voisin sanoa sieltä muuta kuin jotain yhden päivän turistikokemuksia. Joten lähinnä Tukholmasta puhun tässä. Mut joo, on kaunis paikka. Ja täällä on silleen aika semmonen avoin ilmapiiri tietyllä tapaa ja semmonen positiivinen ilmapiiri. Niin ne tekee Ruotsista mun mielestä ihanan paikan asua. Ja sit tietenkin tää on myös lähellä Suomea, mikä on ihan hyvä juttu, vaikka mä käynkin Suomessa noin kerran vuodessa. Mut ehkä mä voisin käydä useamminkin. Kerro yksi asia, joka on Ruotsissa paremmin tai kivampaa kuin Suomessa, ja sit päinvastoin. No, minäpä kerron. Ruotsissa paremmin, tai mun mielestä kivempaa, on nimenomaan se, mistä mä äsken mainitsin, eli tämmönen niin kuin tietynlainen avoimuus ja positiivisuus. Musta tuntuu, että Suomessa, jos minä vertaan näitä kahta maata, niin Suomessa semmonen yleinen suhtautuminen asioihin on pessimistisempi kuin Ruotsissa. Ja se osittain varmaan johtuu tällaisesta
että ruotsalaiset on tosi sellaisia niin kuin itsetietoisia, vai miten se sanottais, oman arvonsa tuntevia. Ja ruotsalaisten mielestä Ruotsi on vaan paras maa. Niin kuin, että ei sitä tarvitse edes kyseenalaistaa. Jos kukaan ei kysy multa, että miksi mä muutan tänne Ruotsissa, koska kaikki on sille, että totta kai sä haluat muuttaa tänne, koska tämä on paras maa. Niin kuin näin tosi kärjistettynä. Niin ehkä silleen se vaikuttaa myös siihen, että täällä ilmapiiri on sellainen positiivisempi ja kaikesta ei aina haeta sitä negatiivista. Toki ihmiset on yksilöitä ja myös sellaista on, mutta se on mun kokemus. Toki tää voi olla myös sitä, että mä en ymmärrä samalla tavalla kaikkia Facebook-kommentteja kuin mitä mä ymmärrän suomalaisten iltapäivälehtien alla, mutta joka tapauksessa musta tuntuu, että täällä on ehkä semmonen silleenkin avoimempi ilmapiiri, että täällä on ikään kuin totuttu jo kaikkeen. Et niin kuin joskus mietin, että varsinkin Tukholma, totta kai, on varmasti eri kuin joku vaikka maaseudun pieni paikka, mutta täällä on silleen, että kun sä meet tuolla kaupungilla, niin vaikka sulla olisi mitä päällä, niin sä et ikinä ole se oudoin siellä ja erikoisin, vaan siellä on aina joku vielä huomiota herättävämpi, on se sitten positiivisella tai negatiivisella tavalla. Ja se antaa semmoisen niin kuin vapauden tavallaan myös toteuttaa itseään ja semmoista, niin kuin, että tavallaan kaikki on jo nähty, niin sitten kukaan ei suhtaudu suhun silleen niin kuin kyseenalaistavasti. Tai näin mä sen koen. Tietenkin kaikilla on omat kokemukset. Ja nyt mä haluan myöskin myös muistuttaa, että nämä on vaan mun kokemuksia. Että älkää niin kuin triggeröitykö mistään, mitä mä sanon tässä videossa. Mut joo, se on mun mielestä ehdottomasti Ruotsissa parempaa kuin Suomessa. Sitten yksi asia, mikä on Suomessa parempaa kuin Ruotsissa, näitäkin löytyy, vaikka välillä voi tuntua siltä, että ei löydy, mutta kyllä löytyy. Kaikkien ulkosuomalaisten mielestä varmasti Suomessa on jotain paremmin. Ja mä yritin miettiä tähän vastausta, ja mä mietin aluksi kaikkea sellaista, niin kuin, että siellä on helpompi hoitaa asioita ja näin, mutta mä tajusin, että ne kaikki liittyy oikeastaan siihen, että kun mä oon kasvanut siellä kulttuurissa, niin ne on mulle ominaisia tapoja tehdä niin kuin asioita. Tai silleen just, että no esimerkiksi suomalaisten ja ruotsalaisten tapa niin kuin puhua ihmisille on erilainen, puhua uusille ihmisille. Ja sitten se suomalainen tapa on mulle tietenkin tutumpi, koska herra jumala, mä oon asunut siellä niin kauan. Niin mä yritin valita jotain sellaista, mikä ei liitty suoraan siihen. Niin se, mistä mä Suomessa tykkään, on, että suomalaisessa kulttuurissa on semmonen tekemisen meininki. Ja mä tarkoitan tällä sitä, että esimerkiksi työelämässä, jos mä vertaan näitä kahta maata, niin Ruotsissa ennen kuin töissä aletaan tekemään jotain asiaa, niin sitä suunnitellaan tosi pitkään, sitä palaverataan monta kertaa, sulla on möötte koko ajan jonkun kanssa, ja kaikki osallistuu siihen möötteen. Kaikki, joita se asia ei koske, niin osallistuu siihen, ja sitten sä diskuteeraliitte siitä asiasta niiden kanssa, ja kaikkien pitää saada oma mielipide sanottua, ja sitten vielä vähän pohditaan, ja sitten ehkä päästään tekemään sitä asiaa. Ja okei, totta kai oli kärjistetty, mutta siis ymmärrätte pointin, kun Suomessa sitten taas hädintuskin niin kuin luetaan käyttöohjeet ja aletaan vaan tekemään. Ja mä tykkään siitä tosi paljon enemmän, koska musta tuntuu välillä täällä yleisesti mistä tahansa asiassa, että siinä ajassa, kun sitä asiaa niin kuin puidaan ja suunnitellaan ja mietitään ja valmistaudutaan siihen asiaan, niin mä olisin tehnyt sen asian jo niin kuin monta kertaa siinä ajassa. Niin Suomessa on sitten taas tosi semmoinen, että niin kuin kerrotaan asia, kerrotaan ehkä ohjeet ja sitten tehdään asia. Niin siitä mä tykkään, että on tosi sellainen, niin kuin, että ei puhuta vaan tehdään asenne. Ja myöskin sellainen, että mennään niin kuin tavallaan suoraan asiaan. Niin se on sellainen, mistä mä tykkään Suomessa ihan hirveästi. Mutta itse asiassa mä mietin tätä, että on monia asioita, nytkin kun ei ole taas ollut Suomessa, no mä olen viimeis kesällä, että on nyt aika kauan aikaa, nyt eletään kuitenkin alkuvuotta, niin mä voisin melkein tehdä semmoisen 3 asiaa Suomesta videon. Sanokaa, jos teitä kiinnostaa, ja sanokaa, kommentoikaa myös, että millaisia asioita haluatte kuulla. Esimerkiksi just silleen 3 asiaa, joita ikävöit, ja 3 asiaa, joita muuttaisit Suomessa, ja niin kuin tämän tyylisiä.
Voitte laittaa kommentteihin ehdotuksia. Kiitos. Mut joo, se oli mun vastaukseni. Viimeinen kysymys. Ootko löytänyt ruotsalaisia ystäviä? Onko ystävyys samanlaista kuin Suomessa? Ja tää on myös hyvä kysymys. Vähän kinkkinen vastata. Mun täytyy sanoa, että valitettavasti en oo löytänyt ruotsalaisia ystäviä. Mulla on siis ruotsalaisia kavereita, kollegoita, tällaisia, mutta ei ole sellaisia henkilöitä, joiden kanssa mä viettäisin vapaa-ajalla aikaa. Ja no ei oikeasti, en muutenkaan ihan hirveästi niin näe vapaa-ajalla ihmisiä, mutta joo, en voi sanoa, että olisin löytänyt ruotsalaisia hyviä ystäviä. Ja sitten se, että onko ystävyys heidän kanssa samanlaista kuin suomalaisten kanssa, niin ei. Ja nyt mä muistutan tästä, että nämä on mun kokemuksia, saatte olla eri mieltä, mutta keskustellaan siitä asiallisesti, kiitos. Mun kokemus on ehkä itsellä se, että ruotsalaisten kanssa ystävyys ei pääse niin syvälle tasolle kuin suomalaisten kanssa. Ja tähän vaikuttaa moni asia, mutta osittain se on just se, että mä tuun ulkopuolelta. Mä tuun niinku ulkomailta, mä oon ulkomaalainen, mulla ei ole sitä samaa taustaa, mulla ei ole sitä samaa niinku sellaista tuntemusta ja tietämystä, että miten tässä kulttuurissa toimitaan ja miten tässä kulttuurissa luodaan ystävyyssuhteita. Niin siksi mä oon vähän erilainen. Ja musta tuntuu, että se on vaikuttanut tähän asiaan, että mä en ehkä osaa luoda niitä ystävyyssuhteita samalla tavalla niin, että ne menis niin syvälliseksi. Ja sitten myöskin se, että kun kaikilla on täällä jo ne omat piirit, niin sitten se, että sä tulet ulkopuolisena siihen, sä hengat niiden kanssa, mutta sitten päivän päätteeksi kaikki lähtee omiin koteihinsa ja niillä on jo ne ihmiset, kenen luo ne menee, ei ne ole sun kanssa silloin. Ja sä oot se, joka menee sitten yksin kotiin. Niin tää on vähän sama, että jos sä muutat toisella paikkakunnalla vaikka Suomessa, niin tää helposti tapahtuu. Niin sitten musta tuntuu, että se jää semmoiseksi pintapuoliseksi se ystävyys ja osittain siihen vaikuttaa myös kieli, koska kun mä tutustun ruotsalaisiin, niin mä teen sen ruotsiksi useimmiten. Ja mun ruotsin kielellä mä en pysty vielä ilmaisemaan itseäni niin hyvin, että mä pääsisin sinne tosi syvälle, millä mä sitten pääsen vaikka suomeksi ja englanniksi. Että se on ehkä. Mutta myöskin se, että kun mä oon ollut tällaisissa niinku tapahtumissa, vaikka juhlissa, joissa mä oon jutellut ruotsalaisten kanssa, ja mä oon puhunut englantia, ja mä oon tutustunut niihin, niin vaikka mulla on ollut tosi kivaa, ja tavallaan siinä tilanteessa olisi niin kaikki edellytykset siihen, että se voisi syventyä ystävyydeksi, niin se vaan ei ikinä mene siitä eteenpäin. Mä en tiedä, mikä siinä on. Mutta sitten taas, kun on ollut samanlainen juttu niin kuin muun maalaisten kuin ruotsalaisten kanssa täällä Tukholmassa, niin sitten se on lähtenyt eteenpäin ystävyydeksi. Että totta kai siinä on niin kuin tosi moni asia vaikuttaa, mutta tämä on se, mitä mä oon tähän mennessä kokenut. Että totta kai suomalaisten kanssa on helppo täällä tutustua, mutta niin myös muiden ulkomaalaisten kanssa, että mulla on niin kuin hyviä ystäviä sitten muista maahanmuuttajista, ja niinhän se on, että kyllä mamu aina löytää toisen mamun. Ainakin itse olen kokenut näin, että kun mä oon täällä maahanmuuttajana, niin mulla on sama tausta kuin muilla maahanmuuttajilla, joten mulla on helpompi ehkä heihin sit tutustua. Ja heillä on ehkä enemmän myöskin sitten semmoista niin kuin motivaatiota tutustua muhun. Ja niin. Ja sitten ehkä siinä on myös se, että mitä mä aiemmin sanoin, että ruotsalaiset on niin kuin tottunut jo kaikkeen. Niin sitten se, että mä tutustun jonkin ihmiseen, ja sit mä niinku tiedän, että mä oon erilainen, ja mun vaikka kielitaso on eri kuin heillä, jos puhutaan ruotsalaisista. Niin sit mun tavallaan täytyy tuoda se ilmi jossain vaiheessa keskustelua, se tulee vaan ilmi, että mä olen Suomesta. Ja se on niinku se mun juttu. Niin sit jos se ruotsalainen onkin vaan silleen, että ok, eikä niinku tavallaan kiinnostunut siitä asiasta, niin sit mun tulee vähän semmonen, että apua niinku, että sitä ei kiinnosta tää, mutta se kuitenkin vaikuttaa tähän keskustelun tasoon tosi paljon. Ja ruotsalaisia ei vaan kiinnosta niin paljon, niin kuin Suomi ja suomalaiset. Mutta sitten jos joku muu toinen ulkomaalainen, niin sitten se puhe meneekin, jos niin aina kysytään, että missä oot ja näin, niin sitten niitä kiinnostaa kauheasti Suomi ja suomalaisuus, niin se on tavallaan helpompi päästä siihen, koska he on itse samasta tilanteesta, se on tullut toisesta maasta, ja sitten jaetaan kokemuksia, että ehkä se on se, että se yhdistää tosi paljon. Mutta joo, vastauksena kysymykseen, mun mielestä se ystävyys on erilaista, ja
ei ole niin helppoa ystävystyä paikallisten kanssa kuin sitten ehkä muiden kanssa. Joo, en tiedä saiko tästä mitään selvää, mutta kiitos kaikki, jotka laitatte kysymyksiä. Oli tosi kiva vastailla näihin ja laittakaa tosiaan tonne kommenttiboksiin sit vielä kysymyksiä tai niitä 3 asiaa Suomesta juttuja, jos teillä on jotain ehdotuksia. Ja muutenkin saa kysyä lisää myös tästäkin aiheesta. Ihan mitä vaan tai laittaa videoehdotuksia. Kiitos tosi paljon kun katsoit. Jos tykkäsit videosta, niin laita peukku ylös tälle videolle. Ja mulle merkkaa tosi paljon, jos sä tilaat mun kanavan, koska silloin mä tiedän, että nämä videot kiinnostaa ja on kivempi tehdä näitä. Ihanaa päivänjatkoa just sulle. Moikka! Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.